Tervetuloa entisten lupausten matkaan. Tänään Janneen tuuraamassa on Iiro. Hyvää päivää. Mikä nyt on? Nyt on aamua, eli hyvää huomenta. Jannella oli kova kuume, niin jouduttiin pyytää kovan luokan tuuraaja tuohon meidän Crash Dice-osakilpailuun. Eli tosiaan Jyväskylässä ollaan. Ja täällä on tää virallinen Crash Dice-osakilpailu. Ja tää taitaa olla muuten tän kiertueen ja itse asiassa muuten koko Crash Dice-historia pisin rata. Joo. Vähän jännittyneen tunneemme kyllä odottaa noita aamuharjoituksia. Ei sen kummempia, lähdetään tästä katselemaan miltä aamureenit näyttää. Pikku jännä päällä vai? On vähän joo. Rupee vähän ymmärtää mihin lupautun. Eka testikierros. Ei se paha ollut. Ei ollut paha. Joo, se oli yllättävä. Aika raju. Yes. Varmaan 4 kertaa kaadoit. Osku on hengissä. Hengissä. Hyvä meininki. Hyvä. Mites lisättekö te vauhtia heitä tokaan kierroksi? Kyllä. Hyppyri nyt uskaltaa tulla kovempi. Pitäis tulla kattoo. Tossa varmaan pystyy mäkeen kävellä ylös. Sivua pitkin sä näet, siinä on vippi ja siinä on se hyppy. Noniin. Siinä on se mun kaveri. Okei, pitää tulla tsekkaa siinä. Hei, tsemppii tokalle kierrokselle. Eli aika innostuneen olosta porukkaa oli. Että on vähän kuin pikkulapset taas ekaa kertaa mäessä. Mutta onhan toi siisti. Että aika makea mahdollisuus Red Bullilta, että saatiin tulla tänne veskareiden kanssa laskee mäki. Lari Joutsalahti tässä kertoo muutama tipsin. Mitä tossa oikein näette meidän häkkäreiden kannattaa ottaa huomioon, kun laskee mäki? No, ensimmäinen juttu on se, että pitäisi ne varpaat aina sinne laskusuuntaan. Että tämmönen turha varominen, jarruttaminen ei niinku sovi tähän lajihenkeen. Että pitää niinku vähän jättää aivot narikkaa ja luottaa niihin omiin taitoihin mennä vaan. Niin se, kaikki nämä hypyt ja muodot ja toi mäen niinku profiili tulee paljon paremmin esiin. Sitten kun mennään vähän niin kuin, miten se voisi vertaa johonkin muuhun, vaikka ralliajoissa, niin kun ajat hitaasti ne töyssyt tuntuu, mutta sitten kun ajat lujempaa, niin tavallaan niin liidät niitä töyssyjä yli. Ja voisi sanoa, että mäkihyppyssäkin pitää olla hullu, mutta kyllä ne aina ne parhaat mäkihyppäät pärjää, ei se hulluun. Ja sama se on alamäkiluistelussakin, että taitavimmat kaverit pärjää paremmin kuin ne, ketä on niin hulluja. Mutta totta kai, kun tämmöisiä lajeja hakeutuu, niin pitää vähän olla semmoista niinku uhkarohkeet meininkiä, mutta kyllä sitten taas se palkinto siitä, se fiilis, kun sä oot tuolla itsekin laskin monta vuotta, niin se fiilis sitten, kun kisa ohi ja pärin hyvin, niin en mä semmosia fiiliksiä mistään muustikin saa urheilusta. Mitä sä veikkaat, hei, kun näillä on kuitenkin kaikki veskarikamat päällä, kun ne laskee tässä näin, niin no, jos tälleen maalivahti valmentaa, niin mä ekana epäilen, että noi patjat tulee kinnaan jossain vaiheessa kiinni siellä, mutta mitä sä veikkaat muuten? Tää pitää jalat vähän leveämmällä, että pysyy se terä jäässä ja se liukuu. Ja se on kaikista ikävintä, että siellä on joku niin sanotusti käsijarru päällä. Et kyllä se, että niin vauhtia halutaan pitää yllä, niin se on paljon mukavampi ja kevyempi mennä kuin se, että sit se joudut, niin kuin, vaikka tuolla on ylämäki, niin jos sitä joudut kävelemään ylös, niin se ei ole hirveän kivaa. Näin on. Niin siinä on ihan hyvä pointti. Mä pitäisikö eka kokeilla, mä en osaa tuohon paremmin vastata. Alright. Mut hei, me jäädään jännittää tätä illan kilpailua ja katsotaan, jos saadaan vielä ennen sitä skavaa pikku tipsit vielä coach Läriltä. Joo, ja kiitos, kun saan olla entisten lupausten vieraana. Muistakaa seuraa kanavaa. No niin, nyt tos pari reenilaskua takana kundeilla ja mites tokalasku versus eka? Paljon parempi.
Yksi kaatuminen. Se tuli siinä, kun mä näin. Kaikki kaatui. Kaikki kaatui se hyppyri. Mutta kai te lähette sit illan kilpailuun ottaa ihan oikeesti pikku matsia no siinä, kuka ne, voittaa. Tossa ne sanoo, että mun pitää vähän jarrutella, että mä oon niin ylivoimainen. Pystypolvi on tekniikka, mitä tuossa muutama vuosi sitten aika paljon ajettiin sisään, ja se on sikäli hyvä tapa kulmat nousii veskarille, että saat etukulma aika vahvasti peittoa, ja sulla on terä jäässä siinä koko ajan. Sä pääset helposti V-liukkuun, jos pelaaja kuljettaa kiekon sit maalin keskilinja yli ja yrittää viedä veskari sivulle, niin pystypolvesta on helppo lähteä liikkeelle. Samoin sulla on aika ryhdikas asento, että jos sä maltat pitää vartalon painopisteen siinä tolpan puolella, niin hartiat pysyy isosti ylhäällä ja räpyläpuolessa saat hanskas nätisti siihen etukulmaan, kun sä nostat sen siihen patjan yläpuolelle. Mites Rofa, mitä haittoa siinä voisi olla, jos miettii pystypoin? Mitkä siinä on riskit sitten? No siinä on riski, että lähtee sitten taas nojaa ehkä liikaa sinne keskustan suuntaan, jolloin se etunurkka jää helposti auki. Joo. Lähtee vähän niin kuin liian aikaisin kesken. Ainakin yksi niistä. Ajoitus on aika tärkeä. Samoin sitten jos miettii, että siinä on aika selkeä se ponnistava jalan liike, eli se terä, mikä on jäässä. Jos maila unohtaa tai mailan liikaa lähtee seuraan tai höntsään, niin sitten toi puikot aukeaa helposti. Ja samoin sitten mä mietin sitä kanssa tässä pystypolvessa, että jos se tulee ihan tuosta tolpan vierestä ja se jää se luistimen ja tolpan väliin siihen, kun sulla on se jalka niin kuin jäässä pystyssä, niin se on aika vaikea sulkea sitä kiekkoa. Että sehän niin jos mietit, että on tässä asennossa ja sit se tulee tuolta ja jääkin tähän, niin tästä on aika vaikea saada niin roinaa päälle sitten, jos se jääkin tonne luistimeen tolpan päälle. Että se on aika epävarma siinä, sama seiste. Ja sit tietenkin jos miettii, että sä oot pystypolviasennossa etukäteen, niin mitä Maksi sanoi, jos sä oot kauempan pelaajana siinä, niin missä tässä on tilaa? No, takakulmassa siellä on tilaa, jos jossain on. Niin. Tietysti voi yrittää jotain onnenkantamoista jostain pienistä. Niin. No tuosta puikosta on pieni reikä, mutta tämähän niinku jos... Joo. Mut sehän just tästä pelaa nousee kauemmas, sä et könyy tähän, niin silloin toi takakulma jää aika auki tohon sitten. Että se olisi tärkeä ehkä se ajoitus tossa. Ja sit tää keskustan patjan ribari. Et jos tästä tulee, niin se on kyllä aina tossa edes sitten. Ja sit jos sä mailan lähet, niin sit taas puikot auki. Et tää on niinku aika vaikea kontrolloida toi kiekko. Tiedätkö, jos pelaajan näkökulmasta kattoo, niin tuo patjan asento, et onks se noin paljon takaa, vaan onks se enemmän täällä? Niin. Jos sä käännät enemmän tuohon keskeen, niin silloin ei... Niin, silloin sä oot kontrolloitua sen tonne. Kyllä. Silloin tästä se ei nyt niin pahasti poppaa eteen. Mitä Rofa sanoo? Katsotaan asento tästä. Ei, tosi just tarkkana, että jos tulee pienemmästä kulmasta, pitää kiinni tuon kilpipuolen myös siinä. Yes. Mut muuten siinä on aika hyvä peitto. Mut se mitä mä tarkoitin siinä just on, että tuohon asentoon kun tullaan, niin tulee aika kovas vauhdis yleensä. Niin. Siinä helposti tapahtuu just se, että sun paino lähtee vähän niinku keis just tohon suuntaan. Tuo on aika vaikea asento päästä. Sillä että sä saat hyvän peiton tohon etunurkkaan. Sitten aukeaa ja sitten aukeaa. Just näin. Et se pitää aika jämäkkä olla ja malttaa pysyä täällä. Et vähän hyökkää jäljessä liikkuu, että se ei aukea se etukulma. Kyllä. Tervetuloa takas entisten lupausten matkaan. Ja tosiaan, niin kuin huomaatte, niin nyt on ilta. Eli täällä on laitettu radalle valot päälle ja hetki hetkeltä niin me lähennetään sitä H-hetkeä, eli kello 8 on tää itse kohokohta, eli veskareiden kilpailija. Iiro, asteikolla 1-10, niin paljon jännittää. Seiska vasta. Siis täällä on, nyt kun katsotaan tästä ympärille, niin täällä on ihan sumena porukkaa. Ihan koko tää tulevat tänne maalialueelle, joten mäkin ylhäältä alas. Myöskin täyttämään ja samalla tavalla myös sinne rinteeseen. Nyt kun teet on 4, tää veritte sen treeni jutun sillä pelkästään, että päästä yksin kokeilemaan sitä rataa, niin mitä sä luulet, että se vaikuttaa? Kaikki löytyvät sieltä kyllä ilman muuta, mutta vielä kerran kaikille oikeastaan komennus siihen suuntaan, että pääkatsomaalueella alkaa täyttää tasan tästä hetkestä nyt. Eli siellä joutuu ihan selvästi lähteä vähän semmos niinku röyhintä linjalla. Alkuun, ootteko te sopinut jo starttipaikat? Kuka ei, alkaa mistä? Ei ollut, mä ajattelin ottaa jonkun niistä keskipaikat, kun Lari sanoi, että on hyvä. Lari sanoi joo, että tuli vinkki Joutsalahdelta, eli vanha
vanha Alamäki luisteli ja sanoi, että keskipaikka on se paras paikka lähtee. Mut loppujen lopuksi on ihan sama kuin katsoi näitä alkuluisteluja Iiron kanssa. Jos 6 kertaa mäen aikana kaatuu, niin et sä sillä voita. 3. kerta toden sanoo. No niin. Riders ready? 5-second warning! Koina! Ja sieltä tullaan. Ja yksi pysyy vielä lupaa. Ei kannata näissä kilpailussa lupaa. Se olo siihen painettiin mene. Huikee kilpailu. Nyt mä en varma, kuka ton voitti. Kuka oli ekana alas. Tähän asti ylivoimaisesti viihdyttäviä kilpailu. Kattia tyhjästä, kun luottaa kaikki menee. Oi. Nyt me näin vähän kuuntelemaan kundien fiiliksiä. Miltä toi kisa tuntuu? No niin. Miten meni? Siitä en tiedä, miten meni, mutta hauskaa. No niin. Mä sanoin, että siellä oli yleisö otti taas parhaimmat niin naurut tosta. Ihan ylivoimaisesti siitä. Että vähän juotavaa. Juotavaa, et sä noin puukki oo vielä. Hei, sä meet ens mua. Ei mitään, he otettiin yleisö haltuun tota ja... No Mertsi vähän eetti höpeliä siinä, niin meikä ei fiilistele vielä. Nää lähti, ne oli vähän kärppäjä. Ei muuta kuin sinne ja spooriin varmaan ja takaraiva laittaa. Ja kerättiin siinä niin kioskikokoa ja sit taas mentiin. Viimeisen yppylällä niin... Konttasin huipulle ja valuin alas. Yleisö kiisti. Se on oikee. Huikealla menolla.